kysymyksiin. Toisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen ensimmäinen asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu, edustaja Heinonen. Arvoisa puhemies, silloin on syytä tehdä muutoksia ja tarkennuksia, kun niihin tarpeita ilmenee. Viime eduskuntakaudella, kun aveja ja elyjä perustettiin ja tätä valtion aluehallintoa uudistettiin, niin silloin käytiin oikeastaan tästä asiasta jo varsin laajaa keskustelua, jota tänään hallituksen esityksen myötä korjataan juuri siihen malliin kuin viime kaudella sivistysvaliokunnassa. Juuri siihen malliin kuin sivistysvaliokunta jo viime kaudella esitti. Esityksen tavoitteena on siis koota eräiden valtion aluehallinnolle kuuluvien opetus- ja kulttuuritoimen tehtävien hoitaminen nyt aluehallintovirastoihin. Esityksen mukaan aluehallintovirastoihin ehdotetaan siirrettäväksi nykyisin elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskuksissa hoidettavat kirjasto-, liikunta- ja nuorisotoimen tehtävät sekä oppilaitosrakentamiseen liittyvät tehtävät. Ja juuri tästä kävimme viime hallituskaudella pitkän keskustelun ja hieman väitellenkin siitä, että kumpi on oikea paikka kirjastolle, liikunnalle ja nuorisotoimelle, elyt vai avit. Ja silloin tuo toinen kanta lopulta voitti ja nyt muutama vuotta myöhemmin tätä ollaan muuttamassa siihen malliin kuin sivistysvaliokunta jo silloin omassa kannanotossaan esitti. Eli tästä hallitukselle ehdottomasti kiitosta. Sivistysvaliokunta on lausunnossaan korostanut, ettei tämä muuta sitä, että nuorten syrjäytymisen ehkäisemiseksi tavoitteena on eri toimijoiden kokonaisuus, jossa nuorisotyö, koulu, työhallinto ja sosiaali- ja terveystoimi toimivat yhdessä. Ja sivistysvaliokunta nyt tätä asiaa käsitellessään on nostanut esille sitä, että yhteistyö aluetason kaikkien toimijoiden kesken on välttämätöntä hyvän lopputuloksen saamiseksi muun muassa nuorisotakuun osalta. Arvoisa puhemies, tässä esityksessä on toisena pienenä osana aluehallintovirastolain muuttaminen niin, että uudella pykälällä mahdollistetaan henkilöstöresurssien nykyistä joustavampi ja tehokkaampi käyttö sellaisissa tilanteissa, kun toisessa paikassa tarvitaan lisää henkilökuntaa ja toisessa on henkilökuntaa annettavana. Tämä resurssikysymys vie puheeni siihen kysymykseen, joka koskee elyjen tämänhetkistä resurssitilannetta. Joukkoliikenteen kilpailuttaminen on yksi sellainen asia, jossa tämä resurssikysymys nousee vahvasti esille valtion aluehallinnossa. Ja pääkaupunkiseudulla ja suuremmissa kaupungeissahan tämä on rutiinia ja toiminut hyvin, mutta ensi vuonna asia laajenee EU-lainsäädännön myötä koko maahan ja tämän jälkeen niin sanottujen kannattamattomien bussiliikenteen suora tukeminen ei ole enää mahdollista. No, tämä on aiheuttanut ELY-keskuksissa suurta ruuhkaa ja painetta asioiden eteenpäin viemiseksi ja kilpailutuksen piiriin tulevien linja-autoliikennöitsijöiden keskuudessa tilanne on aiheuttanut aikamoista hämmennystä. Itse asiassa kuukausi sitten kunnat ja ELY-keskukset olivat lähettäneet tarjouspyyntöjä vain muutamia. Ja kun asiaa hieman selvitin, niin yksi isoin syy on se, että nämä isot kaupungit ovat vieneet tätä resurssia ja sitten resurssia ei ole riittänyt näille pienemmille paikoille. Ja nyt isona pelkona on se, että tämä resurssipula, jos se aidosti on resurssipula, mitä itse haluan sen tai uskon sen olevan, on johtamassa siihen, että meidän maaseudun joukkoliikenne saattaa olla uhattuna. Vai onko tässä lopulta kuitenkin tavoitteena se, että valtio kaataisi joukkoliikenteen järjestämisen lopulta kokonaan maaseutukuntien niskaan? Toivottavasti näin ei ole, vaan kyse olisi siitä, että ELY-keskuksiin tarvittaisiin lisää resursseja tämän asian kiireisesti maaliin viemiseksi.
Ja seuraavaksi edustaja Kanerva on pyytänyt puheenvuoron. Pyydän vain tarkistamaan, että teidän mobiililaite on varmasti äänettömällä. Edustaja Kanerva, olkaa hyvä. Puhemies, viimoisimpana valtiopäivätoimenani, lähestulkoon valtiopäivätoimenani tässä istunnossa äsken juuri varmistin, että asia on puhemiehen edellyttämässä asennossa, joten ollos huoleton poikas valveilon. Puhemies, ajattelin kuitenkin sanoa hieman toisesta näkökulmasta omassa puheenvuorossani yhden kannanoton tähän tematiikkaan, josta edustaja Heinonen piti historiallisen hyvän puheenvuoron. Mutta kun en ehtinyt valiokunnan mietintöä aivan kokonaan lukea, niin jäin oikeastaan kaipaamaan sitä, jota eduskunnan tahtona toivoisin vahvistuvan pikkuhiljaa valtion keskushallinnon uudistamista koskien. Kun hän spekuloi sitä, kuuluuko joku toiminto nyt elinkeinokeskuksen vai avin toimipiiriin, niin tämä juuri kuvaa parhaalla mahdollisella tavalla sitä, että mitä ihmeen järkeä on vähänkään pidemmällä tähtäimellä siinä, että valtiolla on kaksi väliportaan hallinnon toimielintä, joiden edes maantieteelliset rajat eivät ole lähestulkoonkaan identtiset, hyvin kaukana siitä. Ja nämä ovat sellaisia asioita, joita nimenomaan rakenteellisesti Suomessa pitäisi aika nopeasti ja ennakkoluulottomasti uudistaa ja päästä siihen, että elyjen ja avien kohdalla päästäisiin samaan valtion toimielimeen keskusportaassa, ja olisiko sillä sitten kuinka kansanvaltainen kontrolli on myöhemmin erikseen katsottava, mutta en löydä mitään järjellistä perustetta sille, että valtiolla on kaksi uutta lääninhallitusta väliportaassa, jotka eivät mitenkään edes maantieteellisesti kohtaa toisiaan. Edustaja Koskinen. Arvoisa puhemies, edustaja Kanerva puuttui ajankohtaiseen asiaan. Nyt juuri hallitus on antamassa toimeksiantoa kansliapäälliköille valmistella sitten työtä, joka johtaisi siihen aluehallintovirastojen ja elyjen niin toimialueiden kuin tehtävien uudelleen tarkasteluun. Maakuntien liittojen edustajat, maakuntahallitusten puheenjohtajat ovat jo aikaisemmin ministeri Virkkoselle tehneet ehdotuksen, että kannattaisi tällä vaalikaudella käynnistää ison maakuntauudistuksen valmistelu ja tähdätä vuoden 2017 tilanteessa, jolloin meillä on parempi kuva siitä, mitä tapahtuu kuntarakenteelle, ja voitaisiin rakentaa yhtenäisemmät alueet, se olisi niin kuntien kuin kansalaistenkin elämän kannalta olennaisesti helpompaa. Meillä on tässä tehty viime vuosina hyvin epämääräisiä aluejakomuutoksia niin hätäkeskusten osalta, kun poliisipiiritkin poikkeavat kaikista muista, ja nyt paraikaa sitten heitellään hyvin erilaisilla luvuilla pelastusalueiden muutoksia, ilman että olisi mitään kokonaiskuvaa siitä, että saataisiin toiminnalliset järkevät nykyistä isompia maakuntia vastaavat alueet, ja se sama aluejako olisi sitten myös valtion aluehallinnossa. Tähän suuntaan nyt toivottavasti lähtee liikkeelle järjestelmällinen työ. Edustaja Rossi. Arvoisa herra puhemies, aluehallinnon kehittäminen on ollut Suomessa sekavaa. Meillä on ollut läänit, sitten tuli suurläänit, sen jälkeen on tehty elyjä, aveja, on hallintoa kehitetty hyvin monella portaalla. Kansalaiset eivät ole pysyneet tässä kehityksessä mukaan. Joskus tietysti jotkut kysyvät, että mihin kansalaiset tarvitsevat sitten näitä palveluita, mutta alakohtaisesti tarvitsevat. Ja siksi esimerkiksi elinkeinon kehittämisen näkökulmasta on äärimmäisen tärkeää, että tiedetään, missä on toimisto, missä ovat virkamiehet, millä vastuulla he sitten toimivat. Mutta arvoisa puhemies, ylipäätänsäkin aluehallinnon kehitystyössä näyttää olevan se kehityssuunta, että aina kun aluehallintoa tavalla tai toisella yhdistetään, niin keskushallinto vahvistuu. Ja se ottaa tiukempaa otetta tässä kaikessa. Ja sen vuoksi, kun tuota tulevaisuutta piirretään, niin toivottavasti tämä ei ole se suuntaus edelleen, vaan pystytään todellakin joko maakunnittain tai sitten suuremmilla alueilla yhdistämään sekä valtiohallintoa, että myös sitten täällä viitattuun myös kansanvaltaiseen näkökulmaan liittyvää asiaa. Onko se sitten jopa pidemmälle vietynä kansanvaltaisesti valittu maakuntavaltuusto, eli suorilla vaaleilla valittu, vai joku muu muoto? Se on ehkä vielä toissijainen tekijä tässä vaiheessa. Mutta joka tapauksessa tätä yhdistämistä tarvitaan. Ja vielä lopuksi, herra puhemies, alueilla, erityisesti valtionhallinnon piirissä, toivotaan kyllä työrauhaa.
Nimittäin tämä jatkuva uudistustyökin on rasittavaa. Ei tiedetä loppujen lopuksi, mihin suuntaan ollaan menossa. Ja siinä mielessä edustaja Koskisen aikataulun näkökulma, jota maakuntahallinnon puitteissa maakuntahallitusten puheenjohtajat ovat muussa jiranneet eteenpäin, on kyllä oikea lähtökohta. Eli että mennään seuraavat eduskuntavaalit, hallitusneuvottelut ja katsotaan siitä eteenpäin, kuinka tulee sitten kulkea. Mutta tehokkuutta tarvitaan, se on selvä, mutta myös alueellista toimivuutta ja sitä kautta myös sen alueellisen toiminnan vahvistamista. Edustaja Skinnari. Arvoisa puhemies, tämä on harkiten tehtävä, mitä tehdään. Tässä on taustalla muun muassa se, että 90-luvulla Ahon hallituksen aikana lääkintöhallitus, sosiaalihallitus ja työsuojeluhallitus lakkautettiin. Tällöin tuli juuri se tilanne, mitä nyt tässä sote-uudistuksessa koitetaan paikata, kun on syntynyt tätä eriarvoisuutta, jota lääkintöhallitus ja sosiaalihallitus koitti pitää yllä. Silloinhan sosiaali- ja terveysministeriön perustettiin neuvottelukunta valvomaan sitä, että alueellista eriarvoisuutta ei synty. Mutta kuitenkin nämä karkasi käsistä. Erikoissairaanhoito karkasi ja perusterveydenhuolto jäi liian vähille rahoille. Ja sitten tuli viime hallituksen aikana tämä, että tuli elyt ja avit, jota sosiaalidemokraatit sellaisena sekavana uudistuksena vastustivat. Meillä on hyvin vaikea kansalaisen ja jopa pitkään eduskunnassa olleen tietää, mihin numeroon hän soittaa. Ennen kuin oli lääninhallitukset, me tiesimme, kun maaherralle soitti, niin asiat järjestyivät. Se oli selkeä hallinto, kun lääninhallitukset lakkautettiin, niin silloin katsottiin se, että maakuntahallinto pitää niin kuin tulla selkeämmäksi. Ja korostettiin Euroopan unionin tavoin maakuntien merkitystä niin kulttuurissa, urheilussa kuin elinkeinotoiminnassa. Mutta tämä on jäänyt puolitiehen. Ja nyt vielä sitten, kun tämä elyt ja avit, tämä työjako on epäselvä, ihmisiä on vaikea tavoittaa, niin tästä on tullut tietysti joidenkin toimiva tilanne siitä, että on syntynyt hässäkkä. Ja sehän ei voi olla julkishallinnon tehtävä. Julkishallinnon pitää olla selkeä ja sen pitää olla sillä tavoin toimiva, että siellä on riittävästi resursseja. Ja tässä mielessä niin tässä on kirveellä töitä tässä hallinnossa. Mutta se voi tehdä kirveelläkin harkiten. Ja tiedustelen, käyttääkö edustaja Heinonen puheenvuoron paikaltaan vai täältä puhuja-aitiosta? Paikaltaan. Paikaltaan, puhemies. Olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, olen edustaja Skinnarin kanssa samaa mieltä siitä, että nykyjärjestelmä on sekava siinä mielessä, että ei edes meistä kaikki ole varmoja, jos tässä kysymyksen teen, että mikä osa on avissa, mikä on elyssä. Ja tämä on yksi nyt sellainen, mitä nimenomaan korjataan, mikä on ollut hieman erikoinen lähtökohtaisesti. Aluetasolla vastuu nuorisopolitiikan yhteensovittamisesta on siis jatkossa aluehallintovirastolla, mutta niin kuin sivistysvaliokunta on lausunnossaan korostanut, ettei tämä muuta sitä, että nuorten syrjäytymisen ehkäisemiseksi tavoitteena on eri toimijoiden kokonaisuus, jossa nuorisotyö, koulu, työhallinto ja sosiaali- ja terveystoimi toimivat yhdessä. Ja niin kuin hallintovaliokunta on tätä jatkanut, niin he ovat todenneet, että ja pitäneet tärkeänä, että aluehallintovirastojen, ELY-keskusten ja muiden toimijoiden välistä yhteistyötä tulee tämänkin jälkeen jatkaa ja vahvistaa nuorten asemaan liittyvien hankkeiden toteuttamiseksi. Ja toimiiko se oikeasti niin, että tämän yhteistyön nimiin sitten vannotaan? Se on iso kysymysmerkki ja minun mielestäni tätä pitää hallitusti miettiä, niin kuin edustaja Kanerva tätä problematiikkaa esille toi kysyen, että mikä on kokonaiskuva. Ja yhtenä esimerkkinä voi ottaa tämän nuorisotakuun esille, jossa on tämän tyyppinen problematiikka. Eli ei oikein tiedetä, kenellä lopulta se vastuu on. Vaikka yhteistyö toimisi, niin loppuperin puuttuu se yksi puhelinnumero, vaikka mihin edustaja Skinnari viittasi, että mihin soitetaan. Tietyllä tavalla siinä sitä samaa ongelmaa on. Onko se vastuu kunnalla vai meneekö se sitten aluehallinnon elyyn taikka aviin. Tämän jälkeen se kuuluu siis aviin pääosin, mutta ei kuitenkaan kokonaisuudessa. Edustaja Skinnari. Arvoisa puhemies, tämä avin ja elyn perustaminen
osoitti silloin, kun hallitus sen yksipuolisesti teki, että tarvittaisiin parlamentaarista valmistelua. Tämä tapa, jota Suomessa on ollut, niin nimenomaan näissä koko maata, koko maakuntaa tai kuntia tai myös sosiaali- ja terveysalaa koskevat uudistukset, ne pitäisi tehdä se valmistelu sillä tavoin, että siinä kaikki pääsevät siihen valmisteluun mukaan. Kaikki poliittiset puolueet, jotka eduskunnassa ovat. Ja tämä minusta pitäisi tulla pohjaksi. Sitten on hallituksen asiana panna toimeen se mitä on näissä parlamentaarissa komiteoissa esitetty. Ja tässä mielessä niin tämän asian purkaminen nyt niin, että huonon ELY- ja AVI-järjestelmän korjaamiseksi niin perustetaan tänne Helsinkiin joku mammutti valtioneuvoston organisaatio, niin ei ole vastaus tähän tilanteeseen, mikä maakunnissa tällä hetkellä on. Suomi on laaja, Saksan kokoinen alue, Saksassa ihmisiä on yli 80 miljoonaa, Suomessa vähän yli 5 miljoonaa. Ja tässä mielessä niin se hallinto vain pitää olla sellainen, että se tuo tätä tasa-arvoisuutta myös näissä hallinnollisissa asioissa, nimenomaan esimerkiksi elinkeinotoiminnassa, joka on jäänyt selkeästi nyt näinä vuosina varjoon. Mienti ei vedä, mutta elinkeinotoimintaa ei näköjään oikein missään tällä hetkellä Suomessa pohdita riittävän hyvin. Ei täällä eduskunnassa, ei valtioneuvoston piirissä, ei maakunnissa eikä kunnissa. Ja tämä on se yksi suuri puute, ja kaikki kuitenkin tietää sen, että yksi syy on siinä, kun vienti ei vedä. Edustaja Ruohonen Lerner. Arvoisa puhemies. Olemme kaikki varmaan sitä mieltä, että nuorisopolitiikan onnistunut hoitaminen on hyvin tärkeää koko Suomen tulevaisuudelle. Meillä on runsain määrin lapsia ja nuoria, jotka joutuvat pois raiteiltaan sen takia, että heidän perheensä voivat huonosti. Perheellä ei ole riittävästi rahaa maksaa lastensa harrastuksia ja sillä tavalla tukea lasten kehittymistä kohti aikuisuutta ja opintoja ja sitä kautta työelämää. Ongelma on nimenomaan siinä, että perheeltä puuttuvat resurssit. Että se on valitettavaa, että täällä eduskunnassa aina puhutaan byrokratiasta ja näitä viranomaisrakenteita muutetaan vuodesta toiseen, että sitä byrokratiaa pyöritetään ja laatikoita siirrellään hallinnon organisaatioissa, kun kaikki resurssit täällä eduskunnassakin pitäisi ennemmin kohdentaa suoraan niihin perheisiin, joissa on ongelmia. Ja loppujen lopuksi aika pienillä resursseilla yhteiskunta pystyisi suoraan puuttumaan syrjäytymisvaarassa olevien nuorten ongelmiin, että jos siellä kuntatasolla olisi riittävästi nuorisotyöntekijöitä ja muita henkilöitä, jotka pystyvät sitten yhdessä perheen kanssa ohjaamaan näitä nuoria vaikka hyvien harrastusten pariin, joiden on todettu selvästi ehkäisevän syrjäytymistä. Että mä toivoisin, että eduskunnassa jatkossa keskusteltaisiin enemmän suoraan näiden lapsiperheiden ongelmista ja siitä, miten niihin voitaisiin puuttua paremmin vaikka valtion budjetin kautta tai sitten kuntien velvoitteita lisäämällä sillä tavalla, että se tuki menisi suoraan sinne perheelle, joka pystyisi itsenäisesti toimimaan lastensa kanssa. Edustaja Kari. Arvoisa herra puhemies, olen itse toiminut 7 vuoden ajan Päijät-Hämeen maakuntahallituksen puheenjohtajana. Nyt jo vuoden siitä tehtävästä vapaana ollessa, mutta olin mukana myös tämän aluehallinnon uudistuksen käynnistysvaiheessa, selvitysvaiheessa Etelä-Suomen maakuntien liiton puheenjohtajana. Olen kyllä täysin samaa mieltä kuin edustaja Kanerva tässä aiemmin, että tämä aluehallinnon uudistuksen tuloksena tuli kyllä varsin vaikeasti ymmärrettävä aluehallinnon rakenne, joka ei ole pelkästään vaikea ymmärtää hallinnollisesti, vaan myös maantieteelliset rajat on varsin epäloogisessa järjestyksessä. Mutta mä henkilökohtaisesti kyllä toivon, että tämän kunta- ja sote-uudistuksen kautta syntyy sellainen perusratkaisu myös rakenteisiin, alueelliseen rakenteeseen, johonka olisi sitten tulevaisuudessa helpompi sovittaa mielekkäämpi valtion paikallishallinnon rakenne,
joka tukisi myös sitten kuntien omaa elinvoimaa ja niitä pyrkimyksiä, joita suomalaisilla kunnilla on. Ja samassa yhteydessä olisi syytä myös miettiä sitä, että nostettaisiin kuntien päätösvaltaa ja alueiden päätösvaltaa, vaikka sitten valtiovallan laskun kustannuksella. Keskustelu asiasta on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt lakiehdotukset. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Suuri valiokunnan kokouksen... Jaa, siinä ei ole puheenvuoroa. Toisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sellaista päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asian loppuun käsitelty. Toisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen kolmas asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sellaista päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu, edustaja Kanerva. Puheenjohtaja, pyrkimykseni ei ole olla tilastokärki pidettyjen puheenvuorojen määrää mitattaessa, mutta tässä juuri katselen, että mistä aiheesta tässä on tällä kertaa kysymys, ja jotta en nyt ihan loputtomasti venyttäisi eduskunnan istuntoa, koska suuri valiokunta on käymässä päällä, niin jätän tällä kertaa puheenvuoroni osuuden tähän. Kiitoksia. Siihen voidaan palata myöhemmässä yhteydessä. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, minä haluan kuitenkin muutaman sanan tässä yhteydessä sanoa, vaikka sinällään tämä laki on ihan hyvä, eikä niin kuin siitä minulla ole mitään huomautettavaa, mutta haluan esittää huoleni niin sanotusta ikäsyrjinnästä työmarkkinoilla, koska tässä laissahan on pyrkimyksenä todella pidentää työuria. Ja nyt on tullut Työterveyslaitokselta uusia tilastoja, ja näiden uusien tilastojen mukaan ikä alkaa rajoittaa työhönsaantimahdollisuuksia jo 45-55 vuoden iässä. 56-vuotiaan todennäköisyys pysyä työelämässä on enää noin 30% 50-vuotiaisiin verrattuna. Työttömyistä työnhakijoista 44% kokee iän haittaavan työnsaantia paljon tai jonkin verran, ja 45-15-vuotiaista työttömistä miehistä 31% ja naisista 26% on työttömänä vielä 8 vuoden kuluttua. Arvoisa puhemies, nämä luvut ovat minusta murheellisia ja kertovat yhteiskunnan asenteesta paljon. Suhtautumiseen ikääntyneisiin työntekijöihin on muututtava, jos todella haluamme työurien pidentyvän. Keskeisessä asemassa ovat johtajat. Valitettavasti ikäjohtamisen taidot ja valmiudet ovat monessa työpaikassa monilla johtajilla pahasti kadoksissa, ja ikääntyneet työntekijät itse kokevat jopa ikäsyrjintää. Tämä johtaa siihen, että sitoutuminen työhön ja työssä jatkamiseen heikkenee eläkeiän lähestyessä. Jos työpaikalla asennoidutaan eri-ikäisiin ihmisiin myönteisesti, myös ikääntyvät työntekijät pysyvät mielellään työssä pidempään. Ikääntyneiden työntekijöiden kokemuksen ja osaamisen hyödyntäminen oikealla tavalla lisäisi varmasti myös työpaikan toiminnan tuottavuutta. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt lakiehdotukset. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sellaista päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 3. joulukuuta kuluvaa vuotta pidettävään täysistuntoon. Tämä hyväksyttäneen hyväksytään. Samoin menetellään päiväjärjestyksen 6., 7., 8. ja 9. asian osalta. Hyväksytään. Lisälistalla on asia 10. Tästä puhemies ehdottaa, että tämä asia pannaan pöydälle 4. joulukuuta pidettävään täysistuntoon. Tämä hyväksyttäneen hyväksytään. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 3. joulukuuta 2013 kello 14. Tämä istunto on päättynyt. Hyvää viikonloppua.